pitämään. On, pitää laittaa yksi kappale. Ei pysty vielä. Joo. Tää on meidän biitti. Elä. Yes. Elä. Ja vittu menee. Minä kaan. Ei. Minä kaan. En laita yli. En Oli vedä katsoa. yli. Minkä koon? Sulle tuo. Ei paljon oistu. Laita tee. Joo. Eikö ole? On heinäkuu, me piitataan ihan mitä tahansa haluat piitata. Juuson kanssa heitetään juhannus 2011. Otetaan kaikki irti tästä kesästä pois vaan. Juuso heittää kohta tästä päästä pois vaan irti ihan mitä keksis sana ihan mitä muusta. Juuso heitti parempaa biitti kuin Jare Ville Kalle keikalla 2011. Oli perä moottori paljon parempi kuin 2011 hevät kuussa. Juuso jatka tästä, mä poistun tästä. Joo. Ville heitti tossa äsken kova räppiä. Me ollaan kuultu tänä päivän Ville hyviä läpi. Mutta nyt me vietetään vaan juhannusta. Se on meikän mielestä aika vittu fubaa. Eli toisin sanoen vitun hauskaa. Meikästä se ei oo kaukaa haettua paskaa. Kuunnella en jaksa valitusta tänään. Meikällä on jano siis pistä lisää menemään. Rupe tälle hommalle jotain tekemään. Jos ei meinaa tulla päälle känniin. Vedä vaikka huumeita sitten ränniin. Ja sehän kaikki muita sitten ruppes saman tien bänniin. Saha bänni, CS saha bänni. Ja bänni ne tuli taas ääneen. Sä voit tästä ihan mitä sanovata. Olen Juuson kanssa Toni jatka tästä räppiä. Olla juhannus Myhtyrin saares ihan halut vaan. Ollaan 300, ehkä 400 Juppen kanssa soudettiin vittu kauas tästä vittu bänni. Bännisen kanssa me soudettiin, se oli siisti, se oli kliini. Me juotiin myös Bännisen ja Tomika punaviini. Se oli siisti, se oli vittu kliini. Kun me ja soutiin. Se oli Natu, joka taustalla tuli äsken ääneen. Se päästi ääntä sellaista, että päästi myöskin äsken kustakeltaista. Oi juhannus, ihan vitun hyvä. Ollaan vitun hyvällä kaveriporukalla. Tässä vitun hyvässä juhannus saaressa sekä fiiliksessä. Ja tästä kaikki lähtee. Vai ylppätä. Kuunnellaanko näille? Kuunnellaan joo.